Olen Susanna Virkki ja työskentelen projektitutkijana Porin yliopistokeskuksen kauppakorkeakoulun Porin yksikössä. Kuulun ulkoiseen rahoitukseen, eli olen mukana hankkeissa. Opiskelin Turun yliopistossa historian, kulttuurin ja taiteen tutkimuksen laitoksella taidehistoriaa ja teen samaan instanssiin suomalaiseen teatterivalokuvaan liittyvää väitöskirjaani. Olen mukana 3-vuotisessa ESR Plus-hankkeessa, jonka nimi on Tekoäly luovan ja kulttuurialan ekosysteemissä Luovain. Tämän valtakunnallisen hankkeen tavoitteena on muun muassa edistää tekoälyn käyttöä ideoinnissa, pilotoida tekoälytyökaluja sekä vahvistaa luovien alojen tekoälyosaamista. Tekoälyn potentiaali tuotteistuksessa ja innovaatiotoiminnassa on tunnustettu monilla sektoreilla, mutta luovilla ja kulttuurialoilla sen hyödyntäminen on vasta alussa paitsi Suomessa, mutta myös laajemmin Euroopassa. Tekoälyn kehitys on johtanut käytännön sovelluksiin, joilla työn tekeminen helpottuu, tehostuu ja monipuolistuu. Ja tämä koskee myös luovan työn tekemistä. Samalla luovan työn ja innovaatioiden tekemiseen vapautuvan työajan määrä kasvaa. Tavoitteena on myös lisätä ymmärrystä ja hälventää tekoälyyn liittyviä ymmärrettäviä pelkoja ja mielikuvia. Hankkeemme tavoitteena on edistää tekoälyn hyödyntämistä muotoiluprosessiin, eli niin kutsutun tuplatimantin Discover, Define, Design, Deliver eri vaiheissa. Samalla vahvistetaan luovien ja kulttuurialojen roolia osana talouden tuottavuutta ja kestävää kilpailukykyä. Hankkeen alussa tehty ja hankkeen aikana päivittyvä kartoitus antaa osallistujille kattavan kuvan käytettävissä olevista tekoälytyökaluista sekä meille tutkijoille alan osaamisen ja yritysten kestävyyskäsitysten nykytilasta. Tämä tieto auttaa kohdentamaan hankkeen toimenpiteitä ja resursseja tehokkaasti. Valtakunnallisesti ajatellen tekoälytietous parantuu, sillä luovissa tiloissa eri puolilla Suomea järjestämämme roadshow-tapahtumat levittävät tekoälyosaamista laajasti. Hankkeen aikana tuotettu materiaali on kaikkien saatavilla ja hyödynnettävissä. Tulevaisuudessa haluan tutkia tekoälyn ja taiteen tekemisen suhdetta ja tietty saada väikkärini ikuisuusprojekti tehtyä.